Morjesta. Monia varmaan harmittaa joskus semmonen tilanne, että ostettu kallis ja hyvää luota ja kalakaart näkyy vähän huonosti ja viistokuvaa vähän mitä sattuu. Niin tässä olisi pari semmoista vinkkiä, mitä itse olen käyttänyt. Eli kun kaikuanturi tai anturit on asennettu tuonne peräpeiliin, olkoon sitten hissillä tai millä tahansa muulla systeemillä, niin jos haluatte, että se plaanivauhissa näyttää se pohjan, niin muistakaa varmistaa, että tämä anturi on noin puolessa välissä tai jopa pikkusen ylös. Itse kävin tuossa testilenkin ajamassa ja vauhti oli 35 kilsaa tunnissa, niin piirti tosi nätisti vielä pohjan. Sitten muistatte tarkistaa tuon sivuuttaa suunnan, että se on suhteellisen suorassa tuo anturi tuossa. Sitten ehkä yksi yleinen semmonen ongelma saattaa tulla siinä, että luullaan, että mulla on vene tässä kotona tallissa vaikka suorassa. Ja sitten mennään vatupassin kanssa ja se säätään tässä maissa niin kuin, että se on passin kanssa jiirissä tuo anturi. Sitten kun sä menet vesille, niin se on kumminkin veneen perää aina pikkusen alempana, niin se on sitten taas tuo anturi kulmakin, niin se on vähän huono silloin. Kävin tänään tosiaan testilenki heittää tuossa vesillä ja mulla oli tuo vatupassi mukana, sit tuli kolikoita. Sitten laitatte siinä omassa veneessä johonkin kiintopisteeseen tuon passin, otatte sen luotausnopeuden, ajelette ja katsotte sitten tuolla passilla sen suoraa ja laitatte niin paljon kolikoita tänne toiseen päähän, että tuo kupla on tuossa keskellä. Eli minun testilenkin tulos näyttää tuolta. Sinne joutui pari kolikkoa laittamaan, kun ajoin luotausnopeutta, niin silloin tuo kupla oli keskellä. Eli tämän jälkeen nyt kun mä oon tässä autotallissa, niin mä meen ja vinssaan tuolla, toivottavasti riittää säätövaraa. Tuosta pyörittelen veneettä nyt ylöspäin, tuo keulaa, niin kauan, että mä saan tuo vatupassin kuplan tuohon keskelle. Sitten kun se on tehty, sitten ruvetaan säätelemään tuota anturia kohdilleen. Joo, eli nyt alkaisi olla tuo kupla aika hyvässä kohdassa ja tosiaan ne joutu tuolta ihan alhaalta ne ton verran nostamaan tuota, että saa sen jiiriin niin sanotusti, niin nyt täytyy tarkastaa sitten toi anturiasento, kun summassa sen laitoon testiajolle, että minkälaisessa kulumassa se nyt sitten tuu olemaan. No se ei omassa veneessä kauheasti heittänyt tuo kupla, että ihan pikkusen pitää tuota keulaa laskea tuosta. Niin silloin se on niinku ihan tarkasti, että summassa laitoin ennen testiajoa, niin pikkusen yläviistoon tuota anturia. Niin se näköjään pelitti ihan hyvin ja näytti hyvin tuossa plaanivauhdossa vielä pohjat ja systeemit, niin toivottavasti tästä jollekin olisi apua, että ei muuta kuin passia vesille ja kolikota taskuun ja sillä viisi. Hojo, hojo.